Me oltiin asuttu siinä yhtä aikaa parikymmentä vuotta. 20 vuotta? Niin. Pitkä aika. Se oli melkein semmoinen aika. Eihän sitä tarvitse. Tuo on ollut kahville tänne. Joo. Tässä on tämmöinen Matin Joo, tämä. Niin. Joo, mä tässä vaan sanon väärin nämä. Mä muistin sitten, että no kyllä se oikea. Niin Aunehan oli oikea. Aune oli oikeassa, joo. Niitä. Aune lähti sen pitkän nimin, ja kaikista lapsista oli pitkä lita. Joo, niitä oli ja kato se. Niin kuin esimerkiksi semmoinen, että uuden tietosuojalain niin. EU mukaan ei niin. saa olla sauna, saunavuoroja nimettynä, on vain kelloajan. Aivan aika. Samoin alakerrassa ei saa olla ihmisten nimen näkemisen alakerran taulussa. Eikö? Kuka asuu missäkin, niin se no, on tässä on. Joo, se, aivan, joo. Mutta ei ole tuossa summeri. Joo, ne pitää tietää. Tääpä se kuva vielä. Niin. Se on aika hyvä tämä kuva. Tämä on mahtavaa. Tässä on... Tämä on muuten parempi kuin se alkuperäinen. Joo, tämä on. Mä sen teetien vähän paransin sitä. Niin. Tuossa on äiti, Lulu. Joo, niin on kyllä mä. Tässä on itse. Minä. Onko mä minkä ikäinen tuossa? Mä oon 10 vuotta. Eli alle 10. Mä oon vist siinä 8 vuotta. Onko minä vuonna syntynyt? 34. Oh, tää on vanhempi teko. 42 tämä kuva on otettu. 42. Ei voi. On varmasti, kato. Siinä mistä mä sen löysin? No kun se luki siinä jossakin. Kuvassa. Se kuvassa onkin täällä alhaalla. Ei näin. Ole, vaan se on väärin. Onko se väärin? On. No niin. Kato, kun mä oon lähtenyt 40 Ruotsiin. Okei. Hei, sitä nyt päätän ne kuvan kanssa painetaan tekstejä ja nimiä pannaan. Saanko oikeastaan tähän? Pannaan nimi. Mä oon 10-vuotias vai jo 9-vuotias tuossa. Joo. Eli pannaan mä sitten 34 syntynyt, niin. Niin. Sitten nää sitten voi, se on 43 tää tuolla. Osaatko nää ruotsin kieltä sitten? Opitko nää sen? Kyllä mä opin sille, että... Joo. Mä pystyn simultaalisesti tulkkaamaan ruotsinkielisiä ohjelmia. Niin justi. Mutta onhan se käytön puhuttessa kangissa. Niin, niin. Elikkä tässä, katsopa tämän läpi vielä, niin äitis, Lulu, joo, joo. Matti Aakko, joo. Isäs, isän nimi oli. Se oli Matti. Mähän sanon, että sillä ei ollut muuta nimiä. Niin Matti Aakko. Tämä oli tullut sieltä Haapavedeltä. No lähtösi sieltä, mutta se tuli Temmekselle. Tuli Temmekselle, joo. Ja Temmekseltä tuli Ouluun metsätyöläiseksi. Metsätyöläinen, niin joo. Johon metsuriksi. Oli se tuossa, missä oli mettähommissa oli? No se oli Tuirahuvissa. Tuirahuvissa, eikä siellä Alakylän tiemässä? Ei siellä Kalimeenjoki varressa. Kalimeoja. Niin, kyllä ne joitsi sanoo. Eikä tämä Matti Aakko isäs oli, se oli muusikko. Sehän oli multimuusikko, soitti mitään vaan. Jaa, kato. Mä muistan pentuna, kun se kerran tuli töistä lauantaina, niin se oli jostakin laulinut viulu. Okei. Ja eikä se ole koskaan soittanut viulua, se vähän aikaa räpelteli, niin illalla soitti jo säkkiäryn palkkaa. Oi, ihan taitavainen. Tässä nykyään pääsi jatkoon, se on kiiri talenttia. Ellalla on semmoinen kuva, jossa se istuu orkesterin kanssa, ja siinä on trumpetti tässä palkkaa. Joo. Se väittää, että se on saksofoni, mutta kyllä se minäkin olen vilaukselta nähdessä. Niin... Joo, Ella on kuvaa sen. Siinä. Ella on sinulla luvioilla. Joo, se on kärkkäinen nykyään. Joku eka työpaikka oli Toppilayhtiön herrojen lehmipaimena. Toppilayhtiön herrojen lehmipaimena, joo. Okei, okay, Koskelan kylässä. Joo, siinä missä nyt on kerrostalo ja sen, sehän on lehmioja, joka menee sitten. Niin onkin, joo. Joo. Niin sen yläpuolella oli pellot. Mm. Ja ihan siinä maantien lähellä oli sitten kaksi omakotitaloa, jossa olisi mun määrää. Toppilayhtiön herrat. Okei, okay, näitä Dixoneita ja muita. Ei, kun vuoromestari ja mikä se oli se toinen sitten. Ne asuivat siinä ja joo. Sitten siinä takana oli me pellot ja sanoi, voi mennä sinne lehmiä. Mitä lehmäoran jälkeen? 10 penniä tunti. Oliko näin kesät olis siellä? Joo. Ja sitten olin koulussa. Joo. Ja missä ne asuisi? Asuiko ne silloin siellä kuisella? Patelossa. Patelossa, niin just. Sonninkuja. Mikä tie? Sonninkuja. Nykyinen Hämälän tie. Ei. Joo, hän ja Sonninkuja. Oma Hämälän tielle käynyt just. Kyllä. Sitten kun meni sitten Toppila-yhtiön lehmipaimenessa, heitä sitten. No mä olin sitten asiapuolella. Siinä samassa firmassa? Joo, Toppila-yhtiö. Okei. Okay. Ja mä lähdin sitten käymään Ruotsissa, niin mä testamattasin työpaikani
parhaalle työ, tuota poikakaverille. Niin. Huotarin Paavolle. Huotarin Paulille. Paavo. Niin just. Joo, se tuota, oli sitten tympääntynyt siihen pieniin kuukausipalkkaan ja mennyt lakkoon. Ja sitten kun mä tulin Ruotsista, niin mä, se lähti pois siitä ja niin. TH Niemiselle, niin mä pääsin takaisin omaan työpaikkaan ja oli isompi palkka kuin lähti. Olikö ne, mitä, olikö ne Ruotsissa, niin kuin, olikö ne tässä vaiheessa sitten niitä niin sinä sotalapsena siellä? Oli kyllä. Niin just. 3 vuotta tulit siellä. Joo. Ja tulit takaisin sitten sille lehmipaimellekin takaisin. Joo, ja sitten siitä meni ne Oulun rautakauppa-asia. No niin. Sen. Olikö ne minkäkään sillä, kun olit rautakaupassa? Mä olin 14. Mm-hmm. Ja sittenhän mä olin tuurasin jo myyjät niin ruokatunnille ja olin varastohoitaja lopussa. Ja... Se on eri kauppa, kun tämä Snellmanin rahat. Se oli Pallaksen talossa, jos tiedät. Tiedän. Se on joo. siinä Oulun keskustasta, missä on Hakkahuoneen kauviakirkkokaupan. Joo, se seinän raastuvalka, se samassa talossa. Se on joskus kauankaa. Joo. Jo, siinä oli tuo Oulun rautakauppa ja Kosusen kenkä oli vieressä. Niin just. Joo. Mä olin siellä, kato sitten, niin mä sanon, että mä rupia tuolla palkalla enää tekemään. Mm. Miksi? Mä sanoin, että mähän teen myyjän työt ja varastomiehen työt. Niin. Ja sitten pitää välillä olla automiehen apu. No niin. Niin se sanoi, että ei, se ei kuule, kyllä se tuo palkka riittää sulle. Mutta no hyvä, jos se riittää, niin mä sanon itteni ihan. Mitä ne sanoi, ei mitään. Joo, ei se. Se meni sitten sille, että kun se kahden viikon irtisanomisaika oli loppumassa, niin tuli ukko, kun sanottiin tätä Moilasta. Joo. Tuli ukko ja sanoi, että hei Matti, me päätettiin, että kyllä me nostetaan se sun palkka siihen, mitä mä haluan. Niin. Nuoremman myyjän palkka. Okei. Mutta kiitoksia vaan, ei se käy ennen kuin kerran sanon itteni irti, niin mä oon sanonut. Jääräpää, mikä jääräpää. No, niin se oli silleen, että mulla oli 2 kuukautta aikaa siihen, että mä täytän 18. Mm. Ja pääsen vuorotyöhön. Joo. Mä olin jo käynyt sopimassa, kävin sitten jo, tai olin käynyt jo sopimassa vuoromestari Sirviön kanssa. Siellä Kajaanin yhtiössä. Niin. Joo. Toppila. Silloin. Niin kun se oli ylimestarina siellä hiomalla. Hmm. Mutta ilman muuta joo, pääset töihin heti kun täytät. No niin justi. Mähän kun täytin 18, niin tuu kuueksi töihin. Mä kävin siellä. Tuu aamulla kuueksi töihin. Mä menin, niin erikälle oli se tuulinen paikka. Joo, minkä takia? No kun, katos. Että nyt tiedä mikä se prosessi oli. Se oli siellä, se, mikä se siilo nyt just on. Mikä on myytävänä oli. Joo. Niin, joo. Miksi se myytiinkin. On myyty. Niin. Niin siitä vähän niin kuin keskustaan päin oli rakennus, jossa oli niin sanottu hakkuri. Okei. Jossa lajiteltiin nämä pölyt. Mm-hmm. Eri puut meni eri paikkaan. Ja sitten siellä viimeisteltiin se kuoriminen ja sitten oli se kauhia mylly, joka hakkasi ne. Hakkeeksi, niin. Hakkeeksi ja sitten meni sinne torniin hihnaan myöten ylös. Niin mä olin siinä tämä pitkä hihna, transportti sanottiin. Joo. Sieltä hakkurista lähti ja meni sinne hiomolle. Joo. Ja siihen piti olla sitten tuoreet koivut. Okei. Ei kun tuoreet kuuset. Kuuset, niin. Kuusipölyt. Joo. Metrisinä. Joo. Ja tässä ransuristuksessa oli vinkkeli mutka siellä yllällä. Niin. Se oli sattunut asennusvirhe ja ne ei pyörinytkään ne piikkiruot siinä. Niin, niin. Niin mä joudun siihen vetämään ne pölyt sitten. Se mutkan kohdalla. Yli. Niin just. Että ne meni sitten sinne altaaseen. Erkele, kun eihän ne semmoset ketinet, mitä oli siihen aikaan. Ne on ollut kunnon ulkotyömiehen paattaa. Ja tuuli kävi pirun. Ja paska, kylmä tuuli. Kylmä, no jumalauta kuule, kun mä palelin. Aina välillä kun ei tullut puita, sitten kun niitä tuli, niin tuli hikki. No niin. Sopivat hiki ja sitten tulee kylmä. Joo, niin. Se oli ulkona se remmi. Niin, se ulkonahan se oli. Joo, joo. No se, mä olin 8 tuntia ollut, niin mä ajattelin, että kohta tulee, että mä pääsen pois. Niin Sirviö tulee juoksukasta. Matti, hei kuule, minä en saanut tähän kettään. Siihen aikaan oli yhden miestä niin, puu. Niin. Ja jaksasin olla toisen työvuoron, mutta en minä virkele.
Joo, se on kolminkertainen palakka ja sitten saat pitää 2 päivää vappua. Joo. Kummahan raksut. No niin. Kummalauta viimeinen raksut. Rahalla tällainen vaikutus. Joo, mä jäin ja sitten kun menin kotiin, niin jumalauta kuulin poikki. Mm. Kuinka siellä vielä asuttiin? Niin justiin. Mä mustan suhu yli hiihin suksilla ja siellä oli polkupyörä puskassa. Jaa. Ajan pyörällä sitten kuitenkin. Mä menin kotiin ja niin muori nosti äiti kautta. Niin, Lulu. Sehän on tullut. Töissä. Elää valehtele. Valehtele. Ota tuo paita pois päältä. Oli. Käsiä. No, ihan tosi, mutta joo, ihan tosi. Ja sanonko tätä, minkälainen sopimus oli. Ihan totta, mutta joo, ihan totta. Ja mä menin nukkumaan, niin nukkuin toista vuorokautta yhtään. Ei mitkään eilestä tulee. Oli kyllä elämäni ranki homma. No, sitten, oliko nämä pitkään sitten siinä hommassa? Sehän sitten jo oli, kun mä menin töihin, niin olin saaneet pyörimään ne. Niin just. Mä pääsin sisään hommiin. Niin, se oli semmoinen hätäpaikka. Niin, se piti vaan saada pölyt siitä. Niin, se jumi pois. Joo, että saadaan sitten jommut töitä. Niin just. Kuinka pitkään, mitä hommia sen jälkeen teki sillä? Mä olin ensin sihtimiehenä paala ja sitä hankkiin arkinnolla. Rakentaa paaluja, niin. Sittoja, pukkeja. Siinä mä olin sitten, että mä lähdin armeija. Sitä ennen mä turusin konehoitajat siitä kesälomalle ja tulin armeijasta. Niin mä vähän niin kuin tosiaan tykkäsin huonoa sitä jatkuvasta vuorotusta. Se oli vuonna 54 vuonna. Mä olin armeijassa. Mä menin tammikuussa ja pääsin joulukuussa. Olitko ne armeijat täällä Oulussa vai missä? Ne vähän kauempana, joo. Mä olin niin Suomenlinnan rannikarkistoja. Okei. Okay. Ja sieltä sitten Isosaaren ja Miessaaren. No niin. Ja 11 kuukautta pitiin. No niin. Nyt puhutelkaa hienosti herra Kensartin. Ai jää. Tää on tuo... Mikä tuo, mihin se viittaa tuo sapeli? No tuo on sitten semmoinen, kun mä olin esiintymässä sotaveteraaneille Raatissa. Okay. Isot juhlat. Milloin? On siellä se plaketti, jossa kaikkein minä en muista sitä niitä. Ota lisää kauan. Joo, otan vettä välillä. Siinä on semmoinen muovikotelo, kun siinä on se plaketti. Semmoinen. Siinä eessä, eikö se ole eessä semmoinen pikkuinen muovi tulee? No, tässä ainakin siellä alustassa jotain. Onka siinä. Otatko nää lisää? En minäkin. Saako tuosta selittää? Otatko Hanu lisää? Voin mä ottaa tipaa. Näkyy. Minä en näe mitään. Tässä lukee, että... Siinä niin. Hankalasti. Pimiä olo. Minä. 2000. 2000 vuonna. Joo. Joo, silloin mä olin tuolla. Matti Aakko, 5. joulukuuta vuonna 2000. Oulun seudun sotilaspoikien perinne, Kilta ry. Joo, semmoinen. Okay. Kaiken näköisiä sitä on joukkaantu. Mähän mä viittinyt sanoa, että minä tulen. Laulokkona siellä sitten vai? Joo. Isänmaisia lauluja. Ei, kun se oli semmoinen kupletti. Kupletti? Joo. Toppila-yhtiössä sitten menit armeijaan ja tulit armeijasta, tulit takaa sitten Oulu. Mitä sitten tapahtui? No mä olin sitten vähän aikaa Toppila-yhtiöllä jatkuvassa vuoritossa. Niin just, joo. Sittenhän mä olin sitten käppimään. Niin. Mulla oli niin kuin oli puhettakin, niin mun eno oli siellä, äitin veli oli siellä tässä. Missä? Siellä Toppila-yhtiössä. Niin. Siellä sähkömiehen. Oli sähkömiehen. Mä muuten ei ollut yhtä aikaa sen. Joo, tuo Heikkilän Niilo. Joo. Tiesi Heikki Nike. Joo, kyllä. Heikki Nike. Joo, Heikki Nike, niin. Se asui siellä lähellä semmoisia korkeita taloja, semmoisia puutaloja. Ja siellä asui sitten henkilökunnan asuntoja, hirsitaloja isoja. Ja siellä asui sitten. Se oli ihan mukava mies. Siellä yksi meidän toinen, mikä ei ollut mukava. Niin mihin näytetään on... meni sitten sitä, sieltä Toppila-yhtiöstä? No, niin siitä sitten Pohjolan paperi, Aniliinipaperi. Niin, Aniliinipaperi, joo, Pohjolan paperi. Joo, entä sitten sieltä? Entä Oulun kirjateollisuutta? Meni tiikeripainajaksi. Tiikeri. Mikä elämänkunnan päivänä on ollut
Tiikeripaine, ja sanon mitta. Mitä tekee tiikeripaine? Se on semmoinen tämmöinen läppä, joka näin heiluu. Ja niin. Siinä on se formaatti, ja tuolla tulee paperi. Niin. Se läppä aina. Ja... Okei. Okay. Siihen paperi tulee jälkeen sitten. Se, joo, siihen tulee. Joo. Sitten silinterikonneilla oli ne. Silinteri? Oh. Joo. Pyörii silinteri ja alla kulkee. Joo. Niin se laatta siellä alla. Niin se on se matriisi. Se oli peltinen sen laatta. Ei, kun oli irtokirjaus. Joo, ja sitten oli sinun isäs muun muassa teki sinne niitä rivejä, jotka sinne... Niin kuin se oli koneella tuo isä. No, se oli koneharoja. Joo, se tuli, mikä koneharoja? Joo. Tässä oli ikkuna, pakkahden katsomani tässä näin päin, ja ikkuna oli vieressä. Ja oli niitä koneita vierekkäin varmaan. Olisiko tämä 6 kappaletta ollut? 5. Niin, siinä vierekkäin ja pyöriä. Sitten oli, siinä seinän vieressä, sitten oli pitkä pöytä näin ja joo. Siinä oli käsilatujat sitten. Niin just, ne pani niitä kirkeitä pani niihin tuollaisiin semmoiseen lootiin. Ei, kun ne pani ensin hakkaan lato siihen ja siitä sitten siirrettiin. Joo. Isompaan latelmaan. Ja niin just. Oli ne käsilatoja, jotka meni? Ne oli käsenharoja, joo. Eikö Veijokin ollut käsilatoja sitten, kun se tuli jossakin? Kuka? Veijo. Oli jo. Joo. Isänsä kävi Kirjolassa. Joo, se kävi Kirjolassa. Opet. Niin oli, mä muistan. Kävi vähän sielläkin katsomassa. Joo. Silloin ei ollut vielä koneita käsilatoja. Joo. Olin mäkin tuossa vähän aikaa tuolla kirjoitilassa. Mä olin ilta supparina siinä hakkiin noita uutisia. Ympäri Oulua ja STT:stä kävi hakkeen. Mutta sitten oli sitten, kuinka pitkään oli sitten siellä työssä kirjateollisuudessa? Oliko nämä sitten monta vuotta sen? Mä en käynyt kovin kauhean monta vuotta olemaan, kun ne ryösti minut siltä sitten. Mihin ne ryösti? Lääkärintä. Okei. Okay, niin töihin. Suomen demokraattinen nuorten liitto. Joo. Okei. Okay. Mitä nämä teit siellä STT? Mun piti olla siellä niin sanottu talouspäällikkö, eli siihen aikaan sanottiin taloudenhoitaja. Okei. Mutta kun mulla roikkuu aina Tuomonen mukana. Mikä? Tuomikko. Kitara. Niin, joo. Niin mähän joudun tekemään ohjelmatyötä niin helvetisti. Ympäri ämpäriä. Ja, joo. Ja sitten ohjasin näitä nuorisoryhmiä kaiken. Pioneerin lauluja ja muita. Ei, kun nuorisoliiton hommia. Niin just. Mikä se musiikki nämä sitten soitteli siellä? No, säästin näitä lauluja. Kisellilauluja, kisellilauluja, ryhmälauluja. Joo, se oli mielenkiintoista jo. Oli ja perkeleen raskasta. Niin justis. Kyllä mä siihen mä sammuin sitten palon loppuun. Niin tuli yli se niin, kato, kun mä hoin sitten, piti kahdet arpajaiset vuodessa kuitenkin järjestää, hoitaa tilitykset ja tilaukset ja nämä, jotka myi niitä arpoja. Pitikö se kiertää maakuntaa kiertää ympäri sitten, ympäri Oulun lääniä? Niin, joo, on järjestöpiiriä, nuorisopiiriä. Millä autolla liikkui sitten? Joo. Omalla autolla? Meillähän oli nuorisopiiritulla siihen aikaan aari. Oliko sulla kortti? Oi, joo. Joo, niin mehän tultiin niin hyvin toimeen, että me hommattiin aavu. No mei, sitten lähdette köröttelemään. Me oltiin Volga ja sitten oli Volvo Duette. Okei. Okay. Volga ja Volvo. Joo. Ja siinä hommassa niin palot loppuu sitten. Joo, ja sitten armosta pääsin J.A. Mattilan kirjapainoon töihin. Niin just. Ja sain olla siellä niin kauan, kun ne huomasta tulee poikien liiveihin värverisiä täitä. Punoisia täitä alkoi tippumaan. Joo. Se oli se omistajan penikote. Joo, se oli tämä Aare Mattila. Aare. Aare. Okei. Okay. Oli siellä ja lähdet pois sitten Mattilan kirjapainosta. Oli pakko lähteä, kun sanottiin, että lähden lätkimään. Lähden lätkimään. Joo. Ja siihen aikaan ei ollut tämä ammattiyhdistyksen turva niin vahva, että olisi saanut sitä mitään korvauksia. Mähän nykyään on paljon paskakkaan. Lopput hiljaa lomaraa. Nythän pitää olla, jos sanotaan ylti, niin pitää olla vahva näyttö siitä, että miksi. Niin. Siihen aikaan sanoin, että lähdepä kävelemään, jos olisi niin. Joo, on se ollut erilainen sitten. Joo, se tuli sen jälkeen, katsot tämä, että jos sanotaan ilti
ilman, että ei ole pätevää taloudellista tai muuta syytä. Ja ei siinä olisi ollut sellaista. Mutta... Niin. No. Mitä vuotta silloin elettiin, kun sait sieltä potkuselta J.A. Mattilan kirjoittamaan? Joo, se oli 160-luvun loppua, joo. Niin. Ja tota, eihän mä kauan sitten niin. ollutkaan kulkumiehenä. Niin. Kun tota... Kulkumiehenä. Niin, kilometrille. Niin, just, joo. Kun tota, niin siihen aikaan tehtiin tätä, että oli valmistunut uusi teatteritalo. Joo. Ja tehtiin sitten työväen näyttämä oli, mä olen siellä toiminut koko ajan. Siinä uudessa teatteritalossa, niin, torirannassa? Niin, työväen näyttämältä oli tilattu niin, työ, avajaisnäytelmä pienelle puolelle. Joo. Lennättäne Tervahammiin. Mikä? Lennättäne Tervahan? Tervahanhi. Tervahanhi. Joo. Joo. Akukimun Ripahti kirjoitti. Joo. Ja ohjasi sitten Pentti Pesä. Niin, niin. Mä siellä tein niitä lavasteita sitten joutessa, niin ne kulki ohi talosta, eli Aatio ja tota, Paavo Liski. Niin just. Kyllä se vähän yhtenä päivänä, menneekö sulla vielä kauan tässä? Niin. Ei, kyllä, että mä yli huomenna huomalaamisen. Niin. No sitten tuut kiireellä tuonne yläkertaan töihin. Se on vähintään 2 viikon komento. Tai se 2 viikkoa luvaltaan. Pitää saada tuo Kalevala valmiiksi. Okei. Menikö se tekemään lavaa sitä Kalevalla? Joo, niin. Joo, mä tein alla työväen näyttelyllä, niin menin sinne puusepääksi. Oho. Mistä nämä puusepää ammattiin sitten? No siitä. Kuka sinut opetti tekemään puusepää hommia? Ite. Ite? Joo, taitava. Joo, no. Mä olin siellä sen 2 viikkoa. Niin Liskissä, mutta hei, paapa jonkunlainen paperi. Tuonne meillä on ylihuomenna teatterilautakunnan kokous. Niin jos teistä sitten sinun toimista vakituu. Niin just. Sen kesti alun toistakymmentä vuotta, se tilapäinen. No niin, se pitkä huikonen sitten. Että. Joo. Oliko ne niin lavastena koko ajan sitten Oulun kaupungin teatterissa? Ei, kun puuseppana. Puuseppana. Joo, olin tota ja... Sitten kun mä olin siinä lennättänyt Tervahammin, mä olin siinä roolissa. Joo. Mikä? Mä olin kattonut tämä Liski ja... Aaltiokin se mun homma sitten. Ja tota, niin sinähän kävi sitä silleen, että kun siellä tuli tarvista joku näyttelijä sairastaa, niin sieltä heitettiin käsikirjoitus pöydälle. Matti, katsopa sinun alleviivattu ne, mitä sinun pitää sanoa tuolla näyttämällä. Jos et kerkeä oppia ulkoa, niin lue siitä Klarista. Se on Klari on tämä. Klari on sitten paperi, mistä nämä katot niitä. Kirja, joo. Joo, joo, Klari. Joo, niin tota, mä olin vähän hämmästynyt ensin, mutta en mä sitten hämmästellyt, kun minun soittaja katolla ruvettiin tekemään, niin mulla oli siinä ensimmäinen rooli. Mitä mä tein sitten? Olin kerjäläinen Repnahum. Ja seuraava oli sitten tuntemattoman sotilaana. Sujentassu. Niin sus, sotamme sus. Ah, sushan mies. Joo, niin joo. Se, joo. Jaa, se. Passi Evenska meidät samaan samaan porukkaan, niin kun sujentaa sun kanssa, kun me ollaan samassa saikkaporukassa. Nyt se laittoi sitten siihen. Joo, ja siitä tuli siellä sitten pukerettua. Mulla on helvetin pitkä lista, kun koko ajan tein sitten työväen näyttämään. Niin, siinä ohjassa sitten. Niin. Oliko työväen näyttämään silloin siellä Intiassa, vai missä se oli? Ei, kun se oli tuota, missä milloinkin. Niin just. Eikö VR:n talossakin joskus? VR:n kerrotalossa oli. Siinä oli semmoinen vakituinen kiinteä. No, tämä saatiin harjoitella joskus tuolla kaupungin teatterissakin. Niin. Ja tota, työväen näyttämä 75-vuotisi juhlanäytelmä oli vuonna 80. Joo. Jossa mä olin mukana ja sitten oli monessa muussakin. Niin tota, tämä yksi kummariohjaaja Kemin kaupungin teatterista. Tota, näki minut sitten ja tuota, tuon Lundin pojan kanssa yhdessä näytelmässä. Niin. Ja käytiin työväen näyttämän päivilläkin tuolla Mikkelissä. Joo, joo. Se oli semmoinen kuin Juan Murietan uuma ja kuulema. Kertoi Siilestä. Siiläästä, niin just. Joo, ja se oli tota, niin,
En muista kuka se oli alun perin tehnyt sen tekstin, mutta tuo Pesän Pentti hankki siihen tuota esitysohjelmat ja teki käsikirjoituksia ja ohjasi. Se oli helvetin hyvä juttu. Niin, tuota, se oli 70-lukua silloin elettiin. 80-lukua. Niin just. Ja tuota, tuo näki sitten Seliheimun Karin meidät siinä, niin tuota, sanoi, että pojat, hei, mä haluaisin teidät tuonne Kemin kaupunginteatteriin. Niin just. Mulla ja Lundilla sanoi. Joo. Tosin molemmille erikseen. Niin. Että pappa jonkunlainen paperi tulemaan, niin kun meillä on tuossa kohta kokkos. Niin. Pääsi sitten ensi viikolla, ei kun ensi kerran. Niin, niin. Ensi syksynä meille töihin. Mä hulluuttaan Ponin paperi. Niin se Kemin kaupunginteatteri. Niin. Joo. Saitko nää kiinnityksiä? No sain. Kauanko nää olit siellä? Olin 3 vuotta ja sitten tuota, olisi pitänyt mennä perheineen Kemiin. Niin mä ajattelin, ei helvetti, en minä voi rangaista viattomia ihmisiä sinne, että mä vien ne Kemiin asumaan. Mä olin 3 vuotta ja pysin 3 vuoden virkavappaan. Ja jäin sille virkavappaan. Niin just. Kemi ei oikein innostunut. Ei se mua ei silleen sitten enää kiinnostunut. Kun mä soitin, mun olisi pitänyt mennä sitten niin kuin helmikuussa. Sen 3 vuoden päästä töihin. Ei kun siis syksyllä. Joo. Niin tosiaan uuden näytäntökaulun alan kanssa. Mä soitin siihen heti, että mä tulkkaan. Joo. No miksi? No ei kemiläiseksi voi tulla. Kemiläiseksi pitää syyttää. Ne justi. Vähän niin kuin oululaisikin pitää niin se, olla paljon siellä. Kari sanoi, että kyllä hän on saman pannut merkille ja se jäi kanssa sitten silloin saman poimin. Vaatteessa sanoi itsensä irti. Se sanoo mulle, että kun nyt on rakennettu kyllä ohjelma valiosti siihen, että sinäkin olet mukaan. Joo. Mutta nyt minä en ole. Sille tielle jäi. Mihin nämä sitten jäi? Kemi loppui, niin mitä sitten tapahtui? Me ruvettiin Penan kanssa harrastamaan valokuvausta. Kenen Penan kanssa? Ei, mun velipojan. Eikä tuo Pentti Aakon kanssa? Joo. Valokuvausta. Me pantiin pystyyn värivalokuva ja mustavalokuva laboratorioon. Okei. Mikä sen nimi oli? A-kuva. A-kuva. Varmaan viittaa Aakkoon. Muhoksella. No niin just. Me kehitettiin kaikki värivalokuva, mitä tuotiin filmistä kuvaksi. Joo. Ja sitten mustavalkoisia tehtiin kuvaa kuvasta ja otettiin mustavalkoisia. Niin justi. Ja semmoinen pikkuinen valokuvausoperaatio oli, kun piti tuon Viskali-sonni-aseman kaikki sonnit kuvaa. 35 sonnia ja kaikki vasemmalta kyleltä. Mikä myyntiä varten varmaan? No sen takia, että ne arkistoi ja sitten voivat esitelläkin tätä. Tämmöinen siitosonni on tässä näin. No niin. Tällä on sen kokoiset pallit. Oi kauhe. Joo. Jaa, kaikki. Kaiken näköisesti. Pysyykö ne elukka paikan päällä? No sehän siinä olikin sitten vaikeaa, kun ei tahtonut pysyä. Niin, elukkahan lähtee rimpuun. Piti aina tovin matkaa ootella ja käännellä kameraa telineessä. Ja oliko ne vaan nokkarengat niillä? No olihan niillä paljon niistä vaikka. Niin, niin. Jaa. Kävi kipiä, niin ne lähti entisä loppuun. Kyllä kauhean. Raahessa oli niin. Joo, siellä otettiin, kehitettiin paikan päällä. Värikuvat ja sitten mustavalkoiset meni muun muassa. Me oltiin vuorotellen sitten, viikko kerrallaan aina paikassa. A-kuva. Sitten kun tulla pätkähti tämä ensimmäinen lama. Niin, 90-luvun alussa. Niin, silloin meni kaikki sammuun. Kuka ei valokuvannut niin. Ja tehnyt mitään. Ja sitten rupesi vielä maahantua ja tuilemaan. Joo. Niin mä sanoin, Pena oli Raahessa, mä soitin sinne, että hei. Nyt mä oon saanut määtä, kun keli jututa tarkoitsi. Torstaina tulee sinne Pohjolan liikenteen auto, pakkaa siihen mennessä koneet häkkiin ja ne lähtee. Niin just. Ja samaan aikaan oli muuoksen. Tiedätkö mitä Pena sanoi? En. Perkele, hienoin päätös mitä on tehty. Joo. Oli se Raahen virma ja muuoksen virma. Ja. Loppuiko ne kumpikin sitten? Se on samalla aikaa. Niin just. Ja sitten harmitti. Niin. Kun seuraavana vuonna palo se Bene Raahessa.
Niin se tavaratalo. Niin just. Entä sentrumi. Joo. Joo. Jos meillä olisi ollut syöläinen värkit ja muuten oli vakuutettu, niin olisi saanut rahaa. No, eihän sillä, nehän on semmosia arttumia sanottuja. Joo. Entä sitten sen jälkeen, kun on lähdet sitten sitä valokuvaa firmaurasta pois, entä sitten? Me tehtiin vähän aikaa kaiken näköistä rakennuspuolen hommaa. Olitko ne minkä ikäinen silloin? Aika. Olitte jo 60 kymmenen. Ei, mä en ole 60. Joo. Mä en ole 50. Niin just. No joo, oli vähän päälle 60. Tehtiin noita... Rakennussemmoisia kuin Enso Pientalut Oy. Joo. Oltiin komennusmiehinä. Jaha. Ympäri. Jossakin tehtiin virhe, niin meidät hävitettiin korjaamaan. Niin korjaamaan ne kaikkia vikoja. Joo. Niin, joo, joo. Ja sehän oli hauskaa. Niin, sitten tehtiin... Kun ei muuta ollut, niin pantiin lehteen pieni ilmoitus, niin se poiki aina jotakin. Niin, niin. Käytkö nää Kalevaa vai Oulun lehtiä vai mitä? Kalevassa käytiin. Joo, joo. On suuri levikki. Joo, joo. Tosiaan siitä luetulle. Niin ja se on, joo. Joo, silloinkin joo. Siitä harrastettiin tovi aikaa ja sitten laitettiin pystyyn muovihitsaus. Okei. Okay. Muovihitsaussysteemi. Mm. Semmoinen kuin Torpantien paja. Torpantien paja. Joo. Joo. Kastelissa. Joo. Joo. Asukkona siellä Kastelissa itse. Ei kun Pena asui siinä. Muovitalossa, niin kuin kellari, mitä otettiin. Niin, niin. Korjattiin autoja muovipuskureita ja kaikkia muovioseita. Joo. Siinä tuli hirveet kärvyt tuli, kun sitä liimataan ja sulatetaan. Ja... Ei siinä liimata mitään. Eikö? Se sulatetaan vaan. Ja totta, niin, ei sitä pahemmin kärryä. Eikö? Joo. Ei se saanut, se, jos se kärjys, niin se pallo ja niin, se niin. Ei tullut mitään. Joo. Tarkkaa homma. Joo, ja tuota sitten me käytiin tuolla Toppilassa, kun oli se vesilaitos yhdenlainen, niin siellä oli yksi putki halennut, niin käytiin se paikkaamassa ja tämmöistä kaikkein pientä ilikäyttä. Siellä Toppilan yhtiössä? Ei, kun se oli tuota, eikä se ollut kaupunki. Niin se vesi, tämä vesipuistamo. Niin. Tai jäteveen puistamo. Ei, kun se oli veden ottamo. Veden ottamo, niin on. Sitten pumpattiin johonkin puistamoon sitä vettä. Joo. Siellä yksi putki oli viottunut ja joo. Mekin katseltiin, että no missä se on se vika, niin ne pani pumpun käymään, niin sieltähän noin pitkältä matkalta. Joo. Ja sitten se kävitte sen korjaa sen vian sitten. Ne korjattiin se vika pois ja auton puskureita tehtiin piirun paljon. Se oli mukava homma sitten. Joo. Me käytiin kahden päivän kurssi Helsingissä. Kahden päivän? Ammattimiehen. No miten se tapahtuu oikein? Se ei vaan kuumennet tai sitten lyvää yhteen. No se ei, kun se tuota, jos on esimerkiksi halakeen kuvitellaan tuossa, niin otetaan siihen pikkuinen seivi ja syvennys siihen kahtapuolta. Ja samaa materiaalia sitten kuuma ilmalla sulatetaan. Siihen niin. Joo. Niin, joo. Ja se oli kuuma ilma, siinä ei voi käyttää liekkiä. Niin, jos se, niin, se ei kärvekään sinne. Niin, ja sitten kunnolla. Se ei pala, joo, se ei osua. Oli semmoisia tilastoita muun muassa mihinkään, johonkin mihinkään Ivaloon tai Ruonimelle. Semmoinen muotti, niin, josta tehtiin lumilinnatarpeita. Se piti muovista tehdä. Niin, taikka teki sitä muotteja, niin lumilinnaa. Että se pääsee pois. Semmoisia niinku isoja tiiliskiviä. Niin just, joo. Kuinka pitkään tämä on kesti tämä muovihissausosakeyhtiö? No se ei tota, sitten kun minä olin jo eläkkeellä sitten. Niin. Ja Pena jäi 2 vuotta myöhemmin. Siihen kun Pena jäi eläkkeelle, niin se myytiin pois. Joo. Ja se oli koko ajan näin. Nouseva trendi. Joo. Auto tulee lisää muovia, se tulee koko ajan. Joo, ja tota, sehän oli kato sitten kun esimerkiksi silloisen Toyotan, ison Toyotan puskurin. Mm. Sehän oli noin leviä. Niin justi. Ja alle vielä tuonne. Joo. Niin sen kun otti pois, niin näki jo koko konehuoneen. Niin semmoisen korjaus sitten saattoi olla, että oli tökännyt johonkin niin paikkaisessa esimerkiksi, niin siinähän oli sinne sun tänne harkiin. Mä en jouu enää arvioimaan. Okei. Niin tota, yksi tuli semmoinen sitten, että paljonko tuon korjaus maksaa. Mä sanoin 7,5 markkaa aikaa. Niin. Kallis! No on se. Mutta
Onko sulla tietoa, paljonko se maksaa, jos me prostaa uunipuskua? Niin. Ei, oo kyllä. No sen kestää, kun maksaa 4 kertaa tuolla. Niin. Ihan totta. Ihan totta. Sitten mulla oli totta kai, että ihmaisot siellä näytti, tässä on tuo autopuskua. Niin. Ja se hinta on tuo ja tuo. Joo. Että kyllä sinä aika halvalla pääset, jos me se sitten korjataan. Niin. No tuleeko se samaan väriin kuin tuo auto? No ei, se tulee samaan väriin, mitä on puskuri. Niin. Aika hyvin. No kyllä ne aina meni läpi. Paras oli semmoinen, kun oli 2 kaveria kesälomareissulla minulla. Ja tulivat ajavat uuden pienen Fordin, kaunis kukukka. Niin. Tois vasemman puolen lyhty oli läjässä. Ja vähän puskurikin vielä siinä. Ja miten tuo korjattaisiin? No ei nyt tule umpiolemojen mittaan, sun pitää hakea liikkeestä, mutta tuo puskuri me korjataan ja sitten nuo peltivauriot, niin menetpä sinne ja sinne, niin ne korjaa siellä. Niin, kun se on painunut, katso se. Lähiaset. Joo, niin paljonkohan tuo maksaa? Minä sanon, että se maksaa 800. Joo, mutta tuleeko sitten hyvää? Niin. Että no, sittenpä hän nähdään. Niin. Tai jos et ole tyytyväinen, niin tinkka. Niin. Ja kun tämä mun vaimon auto ja se on kauheana, jos minä olen säretty sen. Niin. Mutta no joo, katsotaan miten kauheana se vaimo on. Sehän jäi ja sitten ne käytti sillä aikaa, kun me puskuria korjattiin, niin se käytti peltisepällä sen. Niin. Poijotti sen, okay. Mihin umpio tulee. Ja me oltiin puskurin korjattu ja maalattu. Se oli samassa värissä kuin vaan. Niin, no mitä nyt tehdään? Niin mä sanoin, että menkää kahvia tuohon Misterin baariin ja tulkaa tunnin päästä hakemaan. Niin se katsoi, joo, niin tunnin päästä. Se meni, niin meillä oli jo valmiina se puskuri siellä. Ja me nostettiin paikalle ja riivuttiin kiinni ja pantiin umpio siihen ja kattiin. Ne tulee tunnin päästä, niin kaveri pyörii sinne. Missä kohti se vikasi? Se vikasi. Niin ne halutiin, että tuossa. Eihän niistä näy mitään. Hyvä, hyvä. Sitten ne oli Tampereelta kotossa. Niin. 3 viikon päästä tuli kortti Tampereelta. No niin. Eläköön vaimo joku. Aika hyvä jippa. Joo, vaimo joku. Se oli oikein komian punainen. Entä sitten se, kun oli tämä, että loppui tämä muovihomma loppui sitten, entä sen jälkeen? No sen jälkeen me jäätiin eläkkeen. Oikein eläkkeen? Niin, Penakia oli jo eläkkeellä ja minä tein eläkeaikana tätä. Ei justi. Vai niin kuin minä tein nyt eläkeaikana taksihommaa? Sitten, sitten ei tehty mitään. Niin justi. Mitä nyt on sitten joskus jotakin saanut muutaman kukkareen tehdä noita filmiä. Niin, no, tämä on ollut mediassa mukana monta kertaa eri näissä kappaleissa. Mikä oli se elokuva, missä olit mukana oli sitten? Niin mikäkö? Mikä elokuva oli, missä olit avustajana näyttelemässä? No sehän oli tämä, missä oltiin saunalautoilla. Kaikki synnit. Niin, niinhän me oltiin. Me oltiin siellä saunalautoilla. Ja siinä oli muuten sitten semmoinen, että hauska juttu, en tiennytkään, että se tekee niin kuin se sanoo. Hei, otetaanpa uudestaan ja sanoppa sillä lailla. Niin just. Muutti sen repliikin. Joo, se, että leikattu kurkku, että sitä leikattiin kurkku poikki. Ja niin se sitten kun se tuli, se osa, niin se ensimmäinen, niin kuin toinen otus oli niin epuheinen. Joo. Ja toisessa osassa oli tämä, mikä otettiin uudestaan. Niin just. Joo. Niin se oli leikattu pois ja ympätty sinne se teksti. No niin, justi, joo. Mä en tiennytkään sitä. Sitten tuo Ainun tyttö sanoi, että se oli Matti 2 kohtaa. Mutta missä kohtaa se on ollut? Se oli kysynyt. No siinä samassa kohtauksessa myöhemmin. Ja se muisti vielä sen repliikin, jota minä en muista. Niin. Se sauna oli kylmä, kun oltiin kylmässä saunassa. Märjättelitte. Niin, sitten piti käydä vähän panneen. Vettä ruotettiin naamalta, mikä hiki oli. Ja joo. Ja tämä heitti löylyä ja mukaan eikä mitään kurko kylmä saada ja kamera ei kestä kuumutta yhteen, niin se oli
Käytiin siellä naisten puolella lämmittelee vähän, jos otin kaikki. Oltiinhan me sitten lämmiteltiin siellä käytämässä. Niin, jossakin käytiin. Sauna oli aika täynnä porukkaa. Me oltiin lautalla kolmesta ja sitten oli... Kuka se oli sen vieressä sen näyttelijä? Se oli se kaupunkiteatterin entinen näyttelijä. Oliko se Kohon juuri? Koho, niin olikin joo, Koho, joo. Sitten oli tässä tota niin, Paratiisissa. Joo. Se toinen. Se poliisielokuva. Joo. Miten, mikä homma sulla siinä oli? Minä olin siinä alussa heti tota. No jos kävi sitä, että kun meni se avioliitto peri Karille ja kaikki meni akalle, meni talot ja kaikki ja mulle ei jäänyt mitään. Joo. Se kuulustelee tämä poliisi. Joo, Havukainen oli naispoliisi. Niin oli joo, joo. Ja nyt ollaan tässä tilanteessa, että ollaan täällä Alppilassa. Vapaa herrana. Niin. Niin. Alppilan kaupungin osassa asutaan. Muottikadulla. Niin, eikö tässä ollut ennen se Rajaville vai? Rajavillen betonivalimo. Siitähän tuokin nimi on. Rajakaltio. Niin. Rajakaltio oli se tämä neuvos, mikä oli. Betonineuvos se olikaan. Rajaville, joo. Joo. Ja nyt tässä on se valimo on siellä... Ylikivinkin tieparissa. Eikö tuolla Ruskossa ole betoniassa? On siellä semmoinenkin. Joo. Mutta sama firma on siinä tuolla Ylikivinkin tieparissa on toinen. Tämä Rajakaltion katu, mikä on täällä, niin se on se, onko se Vuoreuvos, mikä oli se omistaja, Rajakaltio. Tämä sanottiin Rajaville. Joo, niin on. Ja silloin oli niin hauska juttu vielä yksi, että se oli konkurssiin menossa. Niin. Oli jo pantu, julistettu konkurssiin ja oli tota vieraan firman auto hakemassa betoniteräksiä varasan takaa. Niin. Ville, mutta hei hei pojat, lopettakaa se. Miten niin? Joo joo, lopettakaa. Se on rauhinnut koko konkurssi. Se oli saanut rauhoitettu. Me siirrymme ajassa menneisyyteen. Sopiiko semmoinen homma? Saattakaa te siitä. Mikä on ollut se? Meneekö se emmentaali hukkaan nyt? Mikä? Katsokaa emmentaalia. Emmentaalia, katsokaa nää. En kato. Jumala kiitos. En kato. Onhan albumi. Tämä on se albumi. Niin, tämä on se tota, sieltä Veikko Ahventieltä mun kotitalosta, eli mummulasta. Kaikki sanoo mummulla, mutta mulle se on ollut kotitalo. Että en mä tiedä, että kiva käydä mummulassa. Niin. Se oli kotitalo. Joo. Niin oli joo. Tässä on se alkuperäinen kuva, missä oli tämä... Joo joo. Missä sinä on sinä törötä siinä? Sinä olet tästä paikalla. Mä siinä korjasin sen. Niin. Tässä näkyy. En tiedä kuka tässä sitten on. Patu ristipatulla lapselle pantaa. Onko tämä se Lammassaaren tyttö, joka kuoli syöpään? Lammassaaren tyttö? Niin. Onko Tyrkylä semmoinen, kun tämä minä ei näistä kukkaa muu. Mummulle, ukille, pikku, Liisa, kun tässä lukee tämä joku pikku. Onnittelumme 50-vuoti, aita. Aita, Impi ja Saku, 19.7.24-27. Täällä on tuossa joku toinen lapsi, mitä en tiedä. Kukas tässä? On se Erkki ja Meeri. Näinkö näyttää? Hyvin suuresti muututtaa Erkkiä. No sehän ajahammas söi Erkki ja hirviöt. Sillä on jotakin lapsukasia siinä. Ei ole ahdistustakaan tästä. No, äiti sanoi, että jotakin räihän lapsia siinä onkaan sitten. Tässä on tätejä sitten. Joo, tässä on, tuossa on se mummu Iita. Miksi tämä Iita sanottiin Iitaväisestä? Tämä sanottiin Iituksikin. Mikä? Iitu. Iitu. Jaa, mummu joo. Oli Iitu. Muori sanoi monesti. Minä en ole Iituväisen tyttö, jos ei asia ole näin. Saku oli syntynyt 1905. Sehän oli tota... Nehän joutui sinne... Sehän vankila, tai nytkin... Joo, sehän oli tota niin... Oli se Raatisala missä? Hangossa. Ai se oli Hangossa, kun se oli? Hangon... Vankileille. Ja se kertoi semmoisenkin tarinan, että kun ne väkikin koitti syöttää... Joo, äiti. Jälkänossa. Letkulla aika ne... Ne pani letkun, ja sitten jollekin se meni väärään reikään ja pukkasivat sen... Keuhkoon. Keuhkoon, ja sitten siihen hän kuoli. Kuoli, joo. Keuhkoon kuoli. Miksi tämä joutuu Sakus? Koska se on... Joo, joo. Katsokaa, se on syntynyt 05. Se on vasta 10 vuotta 15. Joo, niin oli joo. Niin se on ollut 30-luvulla täytyy tapahtua. Ja sanottakoon, että kun ne työnsi sen letkun purkku, niin
Hän oli hyvät hampaat, hän purisi letkun poikki. Aika on. Se on aika julmaa ollut. Tuota portata kierimään sitten sieltä. Joo. Potkittu ja pahoinpidellä, joo. No, se on aika julmaa kyllä ollut. Ei, sillä... Kuka se tämä on sitten? Saku on siinä. Sekin. Saku, se oli rakuna. Joo, se oli Lappeenrannan rakunapataljoonassa. Joo. Punaiset housut ja luuranko takiksi sanottiin. Niin, niin, joo, se on niin kuin näin. Joo, tuolla on sama kuva joo. Sitten siinä. No, Aakon Matti ja Viivi ja kunhan se tulee takana seisoo. Aakon Matti ja Viivi, eikä tuossa on mummu se Iitu, niin. Eikä Iita. Iita Väisönen. Joo, Aakon Matti, isäs, Lulu, Viivi. Tuo on Saku. Eikö tuolta no Saku olla sitten. Kato, Sakari Väisönen. Vanhempana. Mutta minä en tiedä kuka tässä sitten. Ulkona otettu kuva Iina. Tämä on ulkona otettu ja enkä sano kyllä kettä. Oli tullut sieltä Muoniosta Aarne Samuelille. Lukkee sillä lailla, että terveisit pojille, isälle Muoniosta 31. tammikuuta 29. Joo. Joku siellä on käynyt sillä Muoniossa. Juho Väisenä, kun se oli rautakaupassa töissä siellä Snellmanilla, niin olisiko se käynyt Muoniossa, kun tavaraa sitten sinne Muonioon. Niin, sillä autolla. Ei ollut ajokorttia. Eikö? Ei sillä ollut. Se oli apumiehenä siinä onnettomuudessa. Se tapahtui se juna onnettu. Niin. Tässä on se kuva, mikä oli sitä Osulon tuota... Joo, se on siinä, joo. Mä muistan tuon, kun mä oon käynyt siellä. Niin, se... Täällä oli Lulu oli täällä töissä kanssa. Niin se ei ollut jatku, se oli jonkun aikaa. Niin just, eli Kervihilu oli tuossa. Joo. Kervihilu on tuossa. Joo. Oulu-Osukaupan ravintolahan se oli. Keittiö, joo. R2. Ravintola 2. Joo. Tuo on keittiössä. Joo. Mutta se oli ravintola 2. Sillä oli useampia näitä ravintoloita sitten. Niin just. Tämä oli R2, mä muistan. Käykö näin, että täällä Peskana kävi sitten tuolla? Mä kävin siellä ja kävin tuolla keittiössäkin. Saatko nää ruokaa tuota? Mä sain limukkaa aina siellä. Limukka. Tässä on joku 70-vuotiskoulu. Joo, ja tuohan mä... Sä olet tuossa lihavaisen Yri. Ja Pertti Syli. Pertti on Syli, se on. Joo. Joo, tuossa... Minä olin vielä pilkkinä silmäkulmassa. Niin. Tuossa on Aarne Väisänen ja... Syli. Tätä en tunnu. Tässä ketä nuo on tässä. Ei tiedä. Hyvin tyylikkäitä naisia tässä on. Joo. Tähän mä panin kerran, mä en tiedä Luikkonen, että mustavalkoinen on se aito valokuva. Ja värivalokuva on vaan värikuva. Niin. Erkki Väisänen, Erkki Einokki Väisänen tässä on sen sotakavereita. Hienottomat lumiset kuliset taakse. Tämä on muuten torin rannassa otettu kuva. Onko? Siellä oli nimittäin torikuvaaja, joka teki helvetin hyviä. Tiehaara Santtu. Ja sillä oli tuommoinen tausta justi. Tiehaara Santtu. Maalattu. Jaa. Maalattu tausta. Santeri. Kuka tuo sitten on? Onko tuo joku tuttu vai tuntematon? Tiehaara Santtu, torikuvaaja. Santeri Tienhaara, joka sitten se oli armoitettu vasemmistolainen kansio. Kun Naskali Ailulta kävin ostamassa ison laatikollisen ilmapallon kuoria ja... Sitten kysyi Santulta, että tulisiko kaveriksi. Joo, ilman muuta. No niin. Me Santun kanssa, ja Levi, tuo oli tuo Hootorin Paavo. Joo. Kepulainen, mutta minun parhaita kavereita. Niin. Siellä Järkän kellarissa täytettiin niitä kuoria. Oli 13 myyjiä. Ja Santtu neuvoi, että miten se tapahtuu. Ei koskaan parantunut pallo, kyllä hän jysähti välillä. Ei, kun ne piti vaan katsoa, että tuo ei kestä enempää. Niin. Ja kumminkin ihan kuivettu ajan mittaan. Joo, mutta siellä oli kuule semmoinen taktiikka sitten, että ne pantiin perseen alle niitä kuoria, että ne lämpäsi. Joo, lämmintä on se kuori sitten. Joo, se oli lämmin, niin sitten se kesti. Joo, semmoinen kippa. Joo. Tuo Erkki Väisänen. Joo, niin on. Erkki Väisänen. Marjatta, kun sinä olet. Sitten on Marjatta sylissä. Ja tuossa on Arja. Ja tuossa on Pikku Erkki. Niin, eli lääkäri Erkki. Tässä on Meeri Räkilä on maassa. Niin Jukka Väisäsen oli tämä... Joo, siskoksia. Siskoksia, joo, ehkä joo. Ne oli Räkilöitä. Joo, ja se Haukitila oli se. Joo. Entinen Makkusen. Joo. Sitten oli tuo, rakensi Kynsilehto siihen väliin. Ja täällä oli Jukanmökki. Joo. Ja kun mä asuin siinä Haukitiellä, niin kun mä näin, että nyt kävi
lamaa tuossa pukkaamassa Palteen portille. Ja että se oli leski äiti ja asui yksin siinä mökissä. Joo. Mä kävin pukkaamassa sen Palteen pois sitä portilta, niin sieltä juoksi kauhia, kuului kop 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 ja Matti, tuu kahveelle! Jaa, kuka oli uusi sitten? No se Jukan leski. Mä olen tämmöisiä kuva, että Heikki Väisenestä. Heikki Väisenestä. Joo. Ja se on akusti tämä. Se on se ilmeisesti, on ne jonkin. Tässäkin joku rouva, tässä joku vauva tässä liisi. Akusti on tuo just tuossa oikealla jo asia. Otti sen virallisesti vaimuksi ja siellä asuu Heikki jommankumman äiti. Niin just. Asui siinä samassa mökissä ja se kuoli sinne mökkiin ja tämä akusti oli tehnyt hirviän suuren työn, kun se oli hoitanut sen loppuun asti. Heikki muisti aina sanoa, että kyllä se akusti teki silloin niin isoa. Niin jos takana ei ole mitään. Paljonhan kukkia kyllä on. En minä ole tuollaisilla iiläisillä tai haavavetisillä, kummat tuo on. Osa. Nämä. Niin. Nämä. Mulla oli ensimmäiset sukset, käytiin sun isän kanssa ostamassa. Joo. Ne oli maasepän tekemät sukset. Maasepän tekemät, joo. Totista porukkaa. Ylmeän näköjään. Olisi ne iisalmelaisia sitten. Mutta ovat tavarat kaikki tänne Oulun lähelle tai Ouluun. Sitten ne talo sytty palaamaan. Se talo paloi ja paloi kaikki tavarat paloi taivaan tuuliin. Onko ne kuullut semmoista? Joo. Joku mulle kertoi tämmöisen. Niin Amerikka oli lähdössä niin. Amerikka on lähdössä niin. No mutta eipähän jäänyt tavaraa, jos lähti Amerikkaan. Ei. Ja sitten tulivat Pyykäsjärvelle, ostivat sen torpan 1910, sen tätä Niilon lusikka myy sen. Se oli se torpa, Ahven Teviton. Se torpa ostivat. Sitten luki lehdessä vuonna 1918, että torppa myytävänä. Iita ja Juho myy torpan pois. Sitä että miksi silloin piti myydä. Minulla on semmoinen pikkuinen aavis. No kerro. Nimittäin Juho Väisänen oli pidätettynä. Joo. Se oli Raatin luuranko Lyseossa. Eli tuolla leirissä. Vankileirissä. Joo. Ja Iitu Väinäjä meni sinne ja sanoi, että teidän pitää päästä se meidän Jussi kotiin. Joo. Se ei ole tehnyt kellekään mitään pahaa. Joo. Ja te tapaatte siellä sen, niin tapakaa minut ja tämä tuleva lapsikin. Se oli Tiinen. Niin justi, joo. Ja se pitää päästä kotiin, en minä pärjää yksin siellä. Eikä se aihe ootti sitten tai jotakin. Niin. Joo. Joo, ja se jostakin syystä se pääsi pois. Ja sen takia se torppa oli myynnissä. Joo. Että kun ei ollut. Se yksin pystyi. Isäntä pitämään. Oli, niin just. Joo. Joo. Ja kun se pääsi pois, niin se peruttiin se myyntikaan. Sitä, joo, semmoinen. Joo. Mä mietin, että mikä siinä idea, joo. Se oli pakko tilanne. Joo. Niin. Ja tästä puhuttiin Veijon kanssa. Niin just, joo. Joo. Että näin se on ollut. Joo, kyllä. Ja joo. Tämä on ihan aika mielenkiintoinen käänne. Niin, mä mietin, että joka ne osti sen torpan 1910, niin. Että oli yhtäkkiä oli myytävänä 8 vuotta myöhemmin. Joo. Sama torppa sitten. Se oli just tämä, että kun sisällissota oli silloin. Niin, ja Iitu joutui yksin, niin ei se ollut pärjännyt siinä. Pani myyntiin, vaan se perutti niin myynti sitten. Kun. Se oli Emma. Emmahan syntyi 1918, vai milloin se syntyi? Aile syntyi 20. 20, joo. Joo. No harmi, kun niissä. Tässä kerran kuvassa on mitään tullut takana. Sulla on hyvä ilta, että puhutaan ja voit kirjoitella. Joo. Tästä on tuo isäntä kuollut siinä vaiheessa. Niin, no, entä pantiin ruksi tuonne? Joo, pantiin risti. Tässä on edesmennys. Niin. Tämä on tässä vaan pulskemassa kunnossa. Niin on, joo. Joku sanoi sitten, kun tuo Heikki Väisenen kuoli, niin oli tuo Jukka Väisenen, eikä Juho Väisenen, oli mennyt hakemaan sitten sitä ruumista sieltä Haukiputtalta. Niin. Ja kun mä mennyt hakemaan hevosella ja sitten oli ollut se ruumisarkku siellä tuolla takana näin ja puottanut tulemaan sitten sieltä ja tullut Sakemanneja vastaan jossakin tuolla Haukiputteen Oulun välissä ja niistä pyssäyttänyt sen ja sitten oli näyttänyt ruumisarkkuja ja antanut mennä sitten sen eteenpäin sitten. Mä on kuullut, että se olisi kuullut siihen, kun tuli keuhkoverituloppa. Joo, joo. Ja se oli ollut aika terveessä kunnossa. Ja sängyssä niin yksi kasvaa, että Herranjumala pomponut pystyyn ja siellä Haukiputtalla. Joo. Tässä on se kuva, mikä oli siellä netissäkin. Niin. Tässä on Ilmari Väisänen. Joo, ja Eila Väisänen. Tätä rouva, joku sanoi, että tämä ei ole se, tämä impi ei just tuo, mitä meiltä on. Impi Laukka. Laukan puhunut sisko. Niinpä.
tiedä, on se niin nuori kyllä tuossa. Niin, se on 30, otettu, mutta kyllä se vuosi on kyllä takana se vuosi, 30 jotain. Tuota mä en tosiaan tiedä. Se on Sakari, niin. Ekoukki, itse Sakarin lapsi, en tiedä kenen ne onkaan sitten edessä. Tuo on Eila ja tuo on Pikkusaku. Pikkusaku? Siis Sakari. Me oltiin melkein samaa ikäisiä. Muista se vahtui nimessä se Tuulikki, mikä on tota... Oli Veijan Facebookin kaverin se Tuulikki. No, joka tapauksessa niin tuo Imppa, sanottiin Impaksi. Joo. Niin sehän ajoi sitten säiliön autoonkin tekoihin. Joo, semmoinen kuin... Fargo. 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 Joo. Ja siihen aikaan oli tapana sitten, että nämä autonkuljettajat esimerkiksi TP:llä, niin ne sai ajaa omaksi niitä autoja. Okei. Okay. Sillä, että määrätty määrä palkasta meni aina. Se auton maksu. Ja Impa sanottu, ja perkele, minä en tuota ala omaksi ajaa. Niin, Fargoa. Eikä ajanut. Niin. Ja siinä oli, kato, tuossa, hallituskaavo ja Aleksanterin kulmassa oli pikkuinen TP-huolto. Joo. Jossa Immu oli töissä. Hallituskaavo ja Aleksanterin kulmassa. Niin. Just. Joo, siinähän on nyt on... Aleksin kulma siinä on. Niin... Ei, kun se oli siinä vastapäässä nurkassa. Joo. Joo. Joo, se. Aleksin kulma on vanha kauppaklubi. Niin just, kauppaklubi. Niin just. Joo. Vielä tämän Sakarin hommasta, niin tämän Sakarin talonen sitten siirti eri paikkaa siellä. Siellä tuolla Kuivosella. Joo. Tässä on talo näin. Niin. Joo. Tässä on talo yllättää tässä, joo. Teki jo sokkeli eri paikkaa. Tehtiin tähän isommalle sokkeli ja tähän laitaan oli tälle varattu paikka. Joo. Se siirrettiin siihen sokkeliin. Mikä se laulu, kun ne veti, kun mä taljalla veti ja talua niin eri paikka. Mikä se laulun nimi oli? Se vaan oli Hissan, hei Hassan, hei Hali, Hali, Hassan. Hissan, Hassan, Hali, Hali, Hassan. Räihänkalle laulu. Räihänkalle laulu. Ja istakaa te paskaa ja syökää kissan paskaa ja Hali, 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 Hali. Se sun oli vaikka mitä. Ja sen ääni kesti kyllä sitten. Aamu aikaisesta ilta myöhään. Onko se kuuluttamaan ääni tänne Pyykkäselle asti, kun mä Osmosia sanoi, että se oli kuullut tänne asti. Aika kova ääni. Kuka tämä Räihä sitten oli? Se oli tuon Räihän Urhon isä, ja Urho meni Eilan kanssa avioliittoon. Mulla menee sekaisin tämän nimekin. Eila oli siis Sakarin tyttö. Joo, eikä Eila Väisänen. Joo. Ja Urho Räihä. Ja tämä Urho, joka se oli naamisin, näin. Joo, Urho Räihä, joo. Joo, ja tämä Kalle oli tämän Urhon isä. Kalle, mikä Kalle osa laulassa. Joo. Niin, se, joo. Kalle oli se isä. Mm. Ja sitten ne pelasivat sökyä. Joo. Siellä Räihän pirtissä. Niin. Joskus aikana. Niin. Sitten on täytyy olla, niin. Kun minäkään sitä kunnolla muista. Niin Kalle oli hävinnyt. Joo. Niin se oli ottanut sen korttipakan jo minä liiteriä lyönyt kirveellä poikki koko pakan. Tämä ei perkele mua. Sähkö, generaattori, mikä tässä näkyy? Siinä käämit. Onko se moottori? Joo. Ravattikaasi kuin mestari tuo. Onko tuo isässä? Näytähän on. Minä olen siinä. Onko ne tästäkin? Tehän tulee tästä kopion kanssa. Louvisahan siinä on ihan se. Joo, ja minä olen. Tämä on semmoinen kuva, jonka olen nähnyt isolle. Mutta sulla itellä kuva? Ei joo. Mä voin nyt tehdä tästä kuvaa. Se olisi kyllä, ja mä kyllä maksan niistä. Joo. Pannaan samaan laskuun tämä. 35 vuotta. Joo, kun mä olen 34 syntynyt. Mm. Tuossa mä olen aika tolokun näköisenä muijutan. Kainalla on tällä paikka. Niin, kättämättä. Sä nytkin pystyt, että Matti ja Pikku Matti. Otettu 25.6.35. Niin mä teitä sulle tästä kuvaa sitten. Se on hienoa. Joo. Eikö sen näkönyt? Se en muista, oliko se. Kyllä se hirsimökki oli ja hirsillä. Niin. Se on näkyy hirren näkönyt tossa. Se saattaa olla niitä. Se kyllä mettä täällä takana. Joo. Ja sinne maantuu jotakin. Pannaan tuonne Heikkiä tämmöisiä tuntemattomia. Tuossa oli se äitis tuossa. Niinpähän on. Joo. Siinä on tullut paljon piinoita. Mähän olin lapseton maanviejen pariskunta. Joo. Nuori. Kauheita työihmisiä ja
tavattoman hyviä ihmisiä. Niin. Ei ole mitään kaltoon kohtelua, kun kuulee. Ei. Se piti huolen. Se vaan, että se yksinäisyys, mikä siinä oli. Niin. Kun ei aluksi varsinkin. Ei ollut leikkikavereitakaan. Ei, siinä oli naapurissa oli vastapäätä Puusikan verstas ja sillä oli kaksoistytöt. Niin. Mutta eihän niiden kanssa voinut, kun ei tieltä osannut. Niin, Jaskavi Herro, svenska daare. Joo, en osannut vielä sinun ruotsia. Mutta sitten kun oppi ruotsikin, pirun äkkiä sitä lukseen. Niin. Niin sitten sitä kyllä sain toveri. Menikö näistä, millä meitä ruotsia, mikä laivalla yli vai junalla? Junalla, Haparändäka. Joo. Missä päin ruotsia olit sitten? Skånessa. Skåne. Missä se on? Onko se etelä? Junga, se oli lähellä Smålandin rajaansa, kun lähinkaupunki oli Halmstad. Halmstad. Jossa oli muun muassa Nuuskokustaan, eli Ruotsin kuninkaan kesäpaikka. Jaso. Ja me käytiin siellä katsomassa, kun ne pelasi tennistä. Oikein tennistä. Ja minä sain Nuuskokustaan nimikirjoituksen yhden valokuvan taakse, ja se perkele on joutunut hukkaan. Meillä on sitä missä. Se on mennyt niiden kanssa sinne. Se olisi arvokasta. No oli se kyllä. Tässä on ruotsalaisen rouvan tuolla tämmöinen kuva tässä, ruotsalaisen kuva lähetetty, että onko tämä sun tuttuja? Mä tuon nyt tarvittaa peilin tuosta irti. Lukkee se nimi saa takana lukkee. Tuo pala ihan laitteella. Nämä on Liisan, ne kasvatti vanhemmat sieltä Örkkäjummassa, noin siellä varsinaisesti kirkonkylällä. Sitten kun siellä oli tämä nuo karajat, niin heille veti jyrkät. Niin. Että ei voinut. Se oli kansakoulun opettaja, tämä Pentin. Niin. Kasvatti vanhemmat ja ne oli kaksi vanhaa piikaa sitten, jotka oli myöskin opettaja. Niin. Liisan kasvatti vanhemmat. Nehän nämä ollut missään tekemisissä keskenään ja eikä yhden kerran käytiin siellä Pentin tykönä. Niin justi. Alma oli se. Jaha. Pentin kasvatti äiti. Tarkoitan kasvattaa, että se oli sotalapsi äiti. Joo. Niin justi, joo. Ja sitten Johanna oli toinen näistä Pentin, ei kun Liisan kasvatti. Ja Ella on saanut niistä Eloa, Alma, Johanna. Niin oli sun pääsintä Liise. Tuulikki, se on Liisa Tuulikki, se oli tämä. Niin. Kuka Liisa Tuulikilla oli se? Niin, se oli Johanna. Johanna, niin. Joo. Teillä oli lapsia, oli Aakopen oli Matti, sinä, joo. Liisa Tuulikki, Hepo Aho, hän on kuollut. Pentti Henrikki. Pentti Henrikki, sitten Aili, Terttu, joo. Kyllikki, tämä on Risku. Tämä on Helsingissä. Joo. Sitten on viies on Aira. Sinikka, tämä on Mehtomaa. Joo. Missä nämä Sinikka asuu? Se on nyt Iisa vanhaikunissa. Ja Aone, Irmeli, Aitoa. Tämä asuu siellä Haapaveen. Joo, se on siellä. Se on Facebookissa mukaan, joo. Mutta täällä kun lukee, että Ella, Alma, Johanna Kärkkäinen. Niin. Tämä on sun sisko. Joo, se on niin just se, joo. Joka on saanut tämän Nilssonin nimen. Niin just, Nilsson. Sitten on Maria, Elisa, Maria. Sitten lukee Elisa, Maria, Lovisa, Vierimaa. Joo. Se asuu jossakin päin. Tuossa asuu Myllytunnissa. Myllytunnissa? Niin. Joo. Tätä on uuden lähellä. Joo. Tuleeko käytyä siellä? Joo, olen käynyt siellä. Sitten Ella, Tellervo, Lahti, Nuuttila, 53 syntyy. Mm. Missä Ella asuu? Vai Tellervo tuo? Sanotaan Tellervoksi sanotaan. Joo. Onko Tellervo missä? No Helsingissä. Helsinki, niin. Luultavasti. Ne on semmoisia, jotka ei pidä millään välillä yhteyttä. Joo. Ja Juha Raimo Olavi asuu Karjaselalla. Joo, asuu siinä Suvantokalla. Hetkulla Eppeli Hakakalla. Mä Paimen Pulonko. Joo. Siinä on kuitenkin kaksikerroksinen puutalo. Niin on, ja mä tiedän sen. Ne on ekanut mainoksia. Olavi. 11 lasta oli teillä. Häh? 11 lasta oli teidän perässä. Niin. Iso perhe. Ja yksi ainoa, joka on lähtenyt lätkimään tähän mennessä. Liisa. Liisa on kuullut. Niin Liisa on edesmennyt. Se Hepo Ahon Liisa on. Joo. Joo. Sai yhden aivohalvauksen ja oli toipumassa siitä. Mm. Sai toisen ja sitten se oli letkuussa. Ja kyllä se teki niin pahaa, että mä kaksi kertaa satun kelkkaan. Niin just. Joo.
Me tuolla kaupunkisairaalassa kohan oli sitten. Joo. Se on vähän niin kuin Veijo oli pitkällä, oli 3 kuukautta oli Veijo sairaalassa, niin joo. Sekin on niin kuin kuihtui sitten. Ja järki pelasi viimeiseen asti, mutta sitten tuli se kohta, että piti tehdä ratkaisu, niin antoi sitä lääkitästä lisää. Mitä se pääsi pois sitten. Se nukkui 2 päivää sitten. Ja oli se huutanut äitiä yöllä sitten. Oli ollut Sanna siinä mukana, sen tyttö, ja Jyrki sitten siellä. Joo, Liisa. Joo, Liisa oli. Se oli läheisin näistä siskoista. Niin, ja Ella. Liisa ja Ella. Joo, ne semmosia, että kans oltiin. Liisallahan oli mökki tuolla Mankilajärvellä. Tuolla Ranttila, Pulkkilassa. Niin just. Ja missä Pentti asuu sitten nykyään? Kastelussa. Asuu edelleen siellä? Joo, joo. Joo. Katsokaa, ei tiedä kettä, kun kaikki elää omaa elämäänsä. Näinhän se. Jokainen möllöttää omassa karsinassa, niin ei mitään. Perkele, mikä sinun on tehnyt? Telekkari ja... Tämä nykyteknologia. Niin. Ukujoisjärvelläkin kun asuttiin, niin saattoi yksi kasvaa kuulua kulukusin kiline niin. Pihalta. Ja Jukka Eno tuli hevosella myös. Joo. Ja tämmöistä. Niin, joo. Ei nykyään tulisi kuulua. Kysellään vaan, onko paha paikka, kun mä soin? Niin, sitten varataan aika etukäteen, että voinko tulla käymään sitten. Ja. Joo. Mä muistin, kun Kervi Hilukin tuli meille käymään, niin kävin tupakalla salla. Eli tuli polttaan pielupia, ja meidän, missä meillä oli se kakluuni siinä nurkassa. Tuli polttaan pielupia se sinne. On niin, että yhden ollen se polttaa tupakkaa. Ja meillä se kävi kanssa. Kävin se teillä? Kävi, joo. Joo. Tässä on tuo Lovisa Aakko, joka on Matin äiti, niin Lovisa Aakko syntynyt Oulujoella, nykyistä Oulua. Matti puolissa on kuullut 1969. 11 lasta teidän perheessä ollut, että on tehnyt pääasiassa työtä, elämäntyötä suurperheen äitinä. Töissä ollut Oulun ostoskaupan ravintolassa ja Toppilan satamassa ja Toppilan yhtiöllä. Lähellä sydäntä ollut näytteleminen, esiintynyt pitkään Oulun työväen näyttämän kesäteatterissa, harrastanut käsityötä ja kirjoittamista. Että tämä kertoo, täällä synttärin vietetään siellä Tuulankin tiellä palvelutalossa silloin ja silloin. Täytti 90 vuotta, että kova rankka elämä hänellä. Joo. Mikä oli Kuvisjärven? Kunnia kansalle. Joo. Kuka sen titteli antoi sitten? Kuvisjärven... Asukasyhdistö, niin. Joo. Asukkaat, tai mikähän se on, kun siellä asukasyhdistys ollut, tai joku semmoinen, joku yhteisö on kuitenkin. Semmoinen. Millä tiellä se äiti asui sitten? Tällä... Se Räihän kuja oli se osoitekka tuossa sieltä. Räihän kujalla? Joo. Meni sieltä, tässä oli Sakari Väisäsen talo, ja täällä oli Lihavaisen talo. Joo, mä en tiedä, se on siellä ollut siellä. Joo, ja Virpo tuohon kartta tuolla. Silloin kun se... Kotimökkiä rakennettiin vuonna 1948, niin me asuttiin siellä teidän vinttikamarissa. Joo, ei vintti, ei kun piha, saunakamarissa. Onko Lihavat asunut Kuusjärvellä sitten? Joo, se on ollut, minä en sitä tiedä. Että Lihavat asunut Kuusjärvellä asunut, Hannu ja... No, se oli minä siis... en ole, mutta Pertti on asunut. Joo. Pertti. Se on ennen no, minua. Mutta, täällä on Lappalyytin tie, jota asuttiin, vaan se oli liian pitkä nimi sitten sanoa. Kuka oli Lappalyytin? Se oli näitä lappalaisia, jotka oli sukua Väisäsille jotakin kautta. Okei, niin just Lappalyyti. Täältä lähti näin tie. Tuossa oli Riipisen talo. Joo. Kääntyi näin. Tässä oli Lammassaaren talo. Joo. Ja tuossa oli Kangasharju. Joo. Noin, näin ja tänne. Tuossa oli Väänäsille mökki. Joo. Tässä oli Saarelan mökki, jossa sitten viime kun sauna paloi, niin ne lämmitti saunaa. Se oli saunarakennut tässä näin. Joo. Ja Sakari Väisäsen asunto oli tuossa. Ja sen takkaa oli ilman kirjallista rasitemerkintää läpikulku tänne, jossa oli Aakon puustelli. Ketä ja sun kotitalo. Joo. Ja tästähän sitten, kun tämä myytiin, tämä Väisästä, ei se nyt muin lähellä ollut kuitenkaan.
Mutta kun sen, ne myyjät sen, niin tämä nosti oikeusjutun, että tätä tietä ei saa olla. Jossa. Ja tämä tie kun jatkui sitten tänne näin, Räihä oli muuten tässä. Ne. Väisä Ilmarin mökki oli tuossa. Se on paljon Väisä siellä kylä täynnä. Joo, niin tota, sitten piti tulla täältä näin ja noin tuolta. Aika avella. Joo. Missä se Lihavasen mökki sitten oli? Mikä? Se Lihavasen talo oli. Tuolla. Eikä tämä oli Lihavasen talo? Joo, Lihavasen oli siellä. Joo, joo. Semmosta pientä. Mihin päin tulee raitatie tulee nykyään sitten? Hetkinen. Siellä on raitotie täällä. Eikö tää Lyytintie on... Sehän muuttui raitotieksi. Klappalyytintie. Niin. Joo. Ja sitten täällä on Lyytin kuja on jossakin semmoinen pikku. Niin just. Joo. Joo. Tässä tota on... Kuka tässä on kuvattu? Se on tuota muuten... Sen verran kerron tuota taustasta. Se on semmoinen kuin Matti Leviakangas, joka oli armoitettu piirtäjä ja piirsi lyijykynällä. Joo. Ja minusta tuo pitäisi olla kuule Iita-vainaja. Iita-vainaja? Niin. Se kuule Markakin väitti mulle. Kato, tähän voi katsotaan. Siinä on joku vetänyt yli, jotakin silloin lukenut. Mutta... Ja tuota, tosiaan, niin mä en pitäisi mahdottomana kuule, kun... Se on 45 tehtokorruttia täällä. Joo. Saattaa se olla kyllä. Ja tota, se antoi mulle tämän, että otas ne ammatti tuolta. Sulla se voi pysyä tallessa. Joo. Mä ajattelin, että mä annan tämän sulle. Minulle? Niin. Harja kyllä. No kun se pysyy Väisästen suvulla paremmin. No niin. Nyt kun se saattaa johkautua aakkoihin ja aika sillä tavalla sillä semmoista, semmoista arvoa. Ai. Kiitän ja kumoran saada. Mahtavaa. Raskit luopua tästä. Kyllä mä silleen nimenomaan sen takia, että siinä menisi niin kuin Väisä. Väisäsi sun, joo. Ja kun tota... Sä oot Väisäsiä ja... Ja sinä oot Väisäsiä. Niin minä oon, joo. Joo. Kiitos paljon. Joo, sen se on. Ja tota, mä aukasin sen nimen takkaakaan löytänyt mitään joo. tekstiä, mutta kyllä mä uskon siihen, niin. että se on. Kun silloinhan jo, siis tästä ei ole pitkästi enää... Siis, niitä voi enää kuolemaan. 53 se kuoli. Joo. Joo, mutta se on silloin jo ollut harmaa päin. No niin just, joo. Ja vaikka se kuvisi, se on tuota... Se tuota, asuu Koskelan kylässä isävainajan yhden lapsuudenkurin naapurissa. Äiti on kuulemma kuullut sen Jumalan vielyksen. Ja sanoi, että se tuntui jotenkin niin kauhealta, kun... Se oli ollut liiteristä tuomassa puita, niin. Se oli jäänyt siihen kynnykselle istumaan. Niin, se on huutanut, niin. No kato, kun niin tämmöistä ei ihmiset nykyään myönnä. Mm. Tai ihmisten välillä on semmoisia kontakteja, joita nykyään ei enää. Ei, ne on niitä henkimaailmaa.